Osaaminen on enemmän kuin ammattitaitoa. Ympäristötietoisuus ja sitoutuminen kestävään elämäntapaan on tulevaisuuden huippuosaamista. Teemme päivittäistä yhteistyötä kaikilla koulutusaloilla ja kaikissa tutkinnoissa, myös työelämän kanssa. Varmistamme, että jokainen perholainen työllistyy, löytää työelämässä oppimispaikan ja valmistuttuaan työpaikan. Me ollaan aina valmiita tekemään parhaamme, että kaikilla olisi asiat hyvin. Hyvinvointi tekee onnelliseksi ja päinvastoin. Täällä opettajat näkee mut omana ittenäni. Ne kannustaa mua aina parempaan suuntaan. Mussa ja meissä kaikissa on paljon potentiaalia. Me rakennamme luottamusta tulevaan. Pyrimme mitoittamaan toimintamme mahdollisimman oikein koulumme arvot ja tulevaisuus ja talous huomioiden. Me halutaan tehdä kestävää tulevaisuutta. Kestävä kehitys on osa meidän ammattitaitoa. Ykkösvalinta. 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 Mulla on täällä hyvä olla. Täällä pidetään huolta toisista oikeesti. Ykkösvalinta.